Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta and warmly welcome into our Ask Project and this morning's meditation. We are meditating upon the triangle work. Sydämellisesti tervetuloa tämän aamuiseen mietiskelyyn. Mietiskelemme kolmiotyöskentelyä. This is the work which Master DK is referring many times that it is the work of future, ja tästä työstä mestari DK viittaa useasti. Hän puhuu, että tämä on tulevaisuuden työtä. It is the work when the soul is coming into influence on physical plane. Se on työtä, jossa sielu alkaa ottaa vahvistusta fyysisellä tasolla. Always we have been reading something in the beginning of the meditation. Olemme aina lukeneet jotakin ennen mietiskelyä. And we continue about the triangle which is around the Christ. Jatkamme nyt kolmiosta, joka on Kristuksen ympärillä. It is formed by the avatar of synthesis, the spirit of peace and the Lord Buddha. Ja se muodostuu synteesin avataran, rauhan hengen sekä Herra Buddhan välillä. All of these great beings, they are helping the Christ in this huge task, ja tämä kolmio auttaa Kristusta tässä suuressa tehtävässä. We have been reading something about the avatar of synthesis, and this is coming now. It has been a compilation. Olemme lukeneet synteesin avatarasta, ja tämä on compilationi monesta kirjasta. Ja nyt luemme Externalization of the Hierarchy. And now we read from the book Externalization of the Hierarchy from the page 648. The objectives of the hierarchy in this divine act of mass impression and stimulation are briefly three as follows. Hierarkian tavoitteita tässä jumalallisen joukkoihin vaikuttavassa ja stimuloivassa toiminnassa on lyhyesti kolme seuraavalla tavalla. 1. To bring about those conditions which will make the coming of the Christ possible. 1. Saada aikaan olosuhteet, jotka tekevät Kristuksen tulon mahdolliseksi. The blended influence of these energies will bring about what may at first appear to be undesirable results. Näiden kahden energian sekoittunut vaikutus saa aikaan jotain, mikä ensin voi vaikuttaa epätoivotulta lopputulokselta. Because the remaining opposition of the forces of evil is still active and must be overcome. Koska pahan voimien jäljellä oleva vastarinta on vielä aktiivinen ja täytyy voittaa. This may necessitate drastic measures, but great good will eventually appear. Tämä voi edellyttää voimakkaita toimenpiteitä, mutta lopulta tulee paljon hyvää. 2. To prepare the minds of men so that they may be ready for the influence of the avatar about whom the scriptures speak. Valmistaa ihmisten mieliä niin, että he ovat valmiita avataran vaikutukselle, josta kirjoitukset puhuvat. He is called the avatar of synthesis, and his influence will be spread through the work and the activity of the Christ. Häntä kutsutaan synteesin avataraksi, ja hänen vaikutuksensa leviää Kristuksen työn ja aktiivisuuden kautta. It must be remembered that synthesis is an aspect of the first divine characteristic, the will, or rather the will to good. Täytyy muistaa, että synteesi on ensimmäisen jumalallisen ominaisuuden, tahdon tai pikemminkin tahdon hyvään aspekti. This energy is influence which the Christ himself will wield, and for which he has been long preparing himself. Tämä energia tai vaikutus, jota Kristus itse käyttää ja johon hän on kauan valmistanut itseään. Let us remember that the episode in Gethsemane was that moment when the first time into humanity the will aspect was anchored by the Christ. Muistakaamme, että Getsemane oli se ensimmäinen kohta, jossa ihmiskuntaan ensimmäisen kerran Kristus tai Kristuksen kautta ankkuroitui
tahtoaspekti. So this 2000 years, what is said that the Christ, the Lord Maitreya, has been preparing himself in the Tushita heaven is about that event. Ja tuota tapahtumaa varten, että hän tuo uuden opetuksen, Herra Maitreya on ollut niin sanotussa Tushita taivaassa. Produces cohesion and drawing together and a tendency to fusion and union. Saa aikaan yhteenkuuluvuuden, liittymään yhteen tai pyrkimyksen fuusioon ja yhdistymiseen. Let us now look into the world. This energy is all the time becoming stronger and stronger because of the new group of servers and their activities. And on the other hand, the counter aspects of life, they are rising, and wherever you see where we have the tendencies of separation, that is about the counterforce. If the Christ is active within us, it is always bringing the cohesion, and it is always bringing us into union in bigger sense, trying to solve now the problems together, and to understand that no one is without sins, if we may so. Everyone has caused these problems, so that's why we now have to work together to solve them. Ja tämä asia on hyvä meidän muistaa, jos me katsomme, että missä Kristusenergia ja Kristusimpulssi vaikuttaa, se vie meidät aina yhteenkuuluvuuteen ja yhdistymiseen, missä tahansa me näemme erillisyyden kasvua, siellä on elämän vastavoimat toiminnassa. The separatedness of humanity and its selfishness had reached such vast proportions, and its effects were so completely dominated by the forces of evil. Ihmiskunnan erillisyys ja sen itsekkyys olivat saavuttaneet sellaiset mittasuhteet, ja pahan voimat dominoivat sen vaikutuksia niin täydellisesti, that in response to the vast inchoate demand of humanity, the hierarchy called for spiritual interposition. Että vastauksena ihmiskunnan aloittamaan joukkokutsuun, hierarkia kutsui henkistä asiaan puuttumista. The endless selfish propaganda in speech or in writing, most of it materialistic, nationalistic, and basically untrue and wrongly motivated. Loppumattomasta itsekkäästä propagandasta, puheesta ja kirjoituksista, enimmäkseen materialistista, nationalistista ja pohjaltaan valheellista ja väärällä motivaatioilla, became such a clamor that it reached to spheres usually improvision to the sounds of earth. The avatar of synthesis was called in to aid. Tuli sellainen kova valitus, että se saavutti tasot, jotka tavallisesti ovat maan äänille läpäisemättömissä. Synteesin avataara kutsuttiin apuun. There is fortunately a growing body of those of all faiths and of no religious faith to be found in every continent and nation. Onneksi joka mantereella ja kansassa on kasvava määrä niitä, jotka ovat kaikkien uskontojen tai minkään uskonnollisen uskon harjoittajia, who are aware of the stirring of the spiritual movement linking humanity and the hierarchy, jotka ovat tietoisia tämän henkisen liikkeen heräämisestä, ihmiskunnan ja hierarkian yhteenliittymisestä. This is due to their reaction to spiritual hope, to the expectancy and to the curiously widespread belief. Tämä johtuu heidän reaktiostaan henkiseen uskoon, odotukseen ja uuteen laajalle levinneeseen uskoon. That divine intervention is possible and at hand. Että jumalallinen väliintulo on mahdollinen ja että se on käsillä. And to this wonderful thought we will end the reading, ja tuohon ihanaan ajatukseen lopetamme tuon lukemisen. And I just want to remind that today is Thursday, ja haluan huomauttaa, että tänään on torstai, at least here in Europe and then to the Southern Pacific. Oh, I'm sorry, this is
Wednesday, but tomorrow is Thursday. And tomorrow is then the moment in every country what we have been starting initiative that 4:50 p.m. in every country we have before the 5 o'clock mantra we have the silence, 5-minute silence for the nuclear power servers, because this is the year when we have the nuclear power servers festival in the end of the year, starting on the 21st of December, and the whole year we want to support the nuclear power servers and their activities everywhere, because we have to become stronger and ever more stronger. Ja huomenna siis torstaina kello 16.50 ennen tuota meidän 5 mantraa me pidämme 5 minuutin hiljaisuuden tai 10 minuutin hiljaisuuden vahvistaaksemme uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän toimia ja uuden maailmanpalvelijoiden ryhmää, koska vuoden lopussa 21.12. alkaen on uuden maailmanpalvelijoiden juhlaviikko. So you can keep this 5 minutes or 10 minutes. We have been reserving their 10 minutes silence, and we want to activate this activity every country, that we will link together and use then your own triangles, ja käytä myös omia kolmioitasi tähän työhön. And now we will start, ja nyt aloitamme. Let us breathe white light few times and sounding Om through our 3 bodies. Hengittäkäämme valkoista valoa muutaman kerran ja lausukaamme Om 3 alemman kehomme kautta. And now we have the little alignment what DK is asking to do before the morning meditation. Ja nyt pieni mietiskely, jonka DK pyytää tekemään joka aamu ennen aamumietiskelyä. We form by using the creative imagination a triangle of light. Muodostamme nyt luovaa mielikuvaamme käyttäen valon kolmion. Between your soul, your head center and with Master DK. Sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n kanssa. Hold this triangle firmly in your consciousness ja ylläpidä tätä kolmiota vakaana tietoisuudessasi. Now see that as a solid triangle of light, näe nyt se täysinäisenä valon kolmiona. So that the base of the triangle is on the mental plane where Master DK and also your soul works. Niin että kolmion kanta on mentaalitasolla, jossa mestari DK työskentelee ja jossa sielusi asuu ja tekee työtään. See the lower point or apex touching the top of your head. Näe nyt, että alempi eli kolmion kärki koskettaa päälakeasi. It's full of light and not just outline. Se on täynnä valoa eikä vain ääriviiva. Now see, pouring down via the triangle, a stream of light. Näin nyt kolmion kautta laskeutuva valon virtaus.
golden in color, like light orange, goldish. Näe se kultaisena valona, enemmänkin vaalean oranssin kultaisena. See this light flooding your whole body. Näet tuon valon täyttävän koko kehosi. Flooding the light, tulvivan valoa. And now when you have visualized it as perfectly as possible, then rest back in that light. Kun olet nyt visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja kylve siinä, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on Mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti sen jättää hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kaaleista. The blessings of your co-disciples are upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaukset lepäävät ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached the poised stage, nyt kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not in the head, ylläpidämme tietoisuuttamme vakaasti mielessämme, emmekä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteen, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Se on tuo, joka leijailee 4 yläpuolella
ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Let us focus now ourselves into our triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. We start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. And that is the reason why nobody can say that one does not have time for the triangle work, because it is just that you can contact in few seconds to your group members in your triangle or triangles. Ja sen tähden kukaan ei voi sanoa, etteikö ole aikaa tehdä kolmiotyötä, koska ei pysty vain muutamassa sekunnissa ottamaan yhteyden omiin kolmion jäseniin. Now we will call upon our triangle group members by name and with love. Ja nyt kutsumme rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniämme. And we have for that 3 minutes silence, that you can sound the names silently or aloud. Ja pidämme 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel this energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämä energia ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. And now visualize the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi nyt henkisen valon virta, joka kulkee kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the nature of illumination. Tunnista valaistumisen luonne. And how it brings light into the square-like etheric field. Ja kuinka se tuo valoa neliömäiseen eteeriseen kenttään. We realize that every time when we contact with our triangles, they become etherically more living. Huomioimme, kun otamme yhteyden kolmioihimme, ne tulevat aina eteerisesti elävämmäksi. Let us now link our triangle or triangles with the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Attempt to recognize this living connection with your triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. The main task in the triangle work is the spiritual invocation. Tärkein asia kolmiotyöskentelyssä on henkinen kutsu. We are supposed to sound the great invocation once a day at least. Meidän tehtävämme on lausua suuri invokaatio ainakin kerran päivässä. So let us sound the great invocation with deep thought and understanding, and in our minds steadily precipitating through the clouds of clamor towards hierarchy. Ja puhkaiskaamme kutsullamme harhojen pilvien läpi hierarkian kutsumme.
See the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize this factual nature of this great, living, spiritual organism. Ja pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren, elävänhenkisen organismin luonne. It constantly substands and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. Let us see it as a growing and vital reality. Nähkäämme se kasvavana ja vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoiselle tasolle. We visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangles. Visualisoimme ainakin 100,000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa ja muuntaen sitä kolmiomaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet. Ja pyrin näkemään maa pyhänä planeettana. And humanity redeemed. Ja ihmiskunta vapautettuna. And we will sound now the sacred word Om 3 times. Ja lausumme pyhän sana Om nyt 3. And let us sustain the circulation of love and light and illumination flowing through our triangles. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon ja valaistumisen virtausta kolmioittemme kautta. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, for your participation and for your presence, osallistumisestanne ja teidän läsnäolostanne. And we will continue today here in Europe. Eli jatkamme tänään täällä Euroopassa, tai tämä päivä mikä on täällä Euroopassa, in the evening at 5 p.m. GMT with the Triangle webinar. I'm sorry. Ja jatkamme siis tänä iltana kello 20 Suomen aikaa kolmio-webinaarilla. And this is in English, ja se tulee englanniksi. And we warmly welcome you there. And tomorrow we are going to have then the reappearance of the Christ meditation, ja huomenna on sitten taas Kristuksen jälleen tulemisen mietiskely. And I remind you that
tomorrow on Thursdays in every country 4:50 p.m. GMT according to your own time zone. We have this 10 minutes alignment with the new global servers. Ja sitten 16:50 on tuo uuden maailman palvelijoiden ryhmän mietiskely. So 10 minutes or whatever you then have time, but or wherever you are, we ask you please align with the new global servers. Eli joko sitten lyhyempi aika, missä tahansa olette, pyydän meitä 16:50 virittäydymme maailman palvelijoiden ryhmään. So namaste now from Finland. Wonderful day for everybody. Nyt namaste täältä etelästä, oikein hienoa päivää kaikille. Lots of love and hear you soon again. Paljon rakkautta ja kuulumisiin hyvin pian. Namaste.